Tämä on Nappi-podcast. Lämpimästi tervetuloa Nappi-podcastin pariin. Me ollaan saatu tulla tänne Nuuksion kainaloon keskustelemaan isosta ja vakavasta aiheesta. Aihe on sotatrauma. Ja sotatrauma on historiallinen asia, mutta myös nykypäivän asia. Talvisodasta on aikaa jo 80 vuotta kohta, ja sotatrauma voisi ajatella, että se on semmoinen kaukainen historiallinen asia, mutta kuitenkin on niin, että se koskettaa tavallaan tai toisella meitä kaikki suomalaisia, ja samanaikaisesti sotatraumoja syntyy tänäkin päivänä ympäri maailmaa, lähimpänä varmaan tuossa naapurissa Venäjällä ja Ukrainassa. Tänään päästään keskustelemaan tämmöisestä aiheesta mielenkiintoista sisältöä meillä on tulossa. Kyllä. Ja tänään meillä tästä aiheesta on vieraana keskustelemassa tunnetietoisuustyöläinen, tarinankertoja, sana- ja valokuvataiteilija Ukko Kärkkäinen. Lämpimästi tervetuloa. Kiitos, kiitos. Mitä Ukolle kuuluu? Ukolle kuuluu tänä päivänä semmoista, että oli erittäin kiinnostava seurata kolmen miehen kamppailua koneiden valmiudessa ja että saitte pelittämään. Mutta mulle kuuluu tänä päivänä hyvää. Tänään oli yksi työpalaveri tuossa juuri ennen kuin te tulitte, ja pohdittiin tämmöisiä koulutusjuttuja, ja sitten tultiin vaimon kanssa Rovaniemeltä lastenperheitten luota, pari viikkoa oltiin siellä, ja nyt sitten tässä ihmetellään tätä. Kyllä. Hei, kertoisitko omiin sanoin, kuka on Ukko Kärkkäinen? Mähän on tää, siis Ukko Kärkkäisen yläotsikko on niinku tää keho, mieli. Mut se, joka mä todellisuudessa olen, tietoisuus, niin mä en tiedä, se on vähän, sitä ei voi oikein sanoa, että kuka se on, koska se on nyt tässä kehossa, mutta siitä voidaan sitten keskustella vähän myöhemmin siitä tarkemmin, että miten se liittyy näihin traumoihin ja muihin. Mutta Ukko Kärkkäinen on 67V, runoilija, olen tehnyt elämäntehtävän yhden osan geofysiikan puolella, sitten analyyttisen kemian puolella, sitten mä olin työelämän kehittäjä ja johdon coachi. Tällä hetkellä teen valmennuksia, ohjauksia, tämmöisiä coachauksia, lähinnä nyt siihen on perehtynyt, että miten ihminen voi selviytyä kriisistä, ja pari tämmöistä vuoden pituista masennuksenhoidon koulutushanketta on myös ollut kehittäjänä ja sitten yhtenä pääkouluttajana näissä. Eli mielen ja psyyken asiat Ukko Kärkkäiselle on tullut tuttuja, mutta etenkin sen kautta, tämän sodan trauman kautta, niin mä oon joutunut perehtymään niihin varsin syvällisesti. Tänään voisi sanoa, että Ukko Kärkkäinen on onnellinen mies. Kuulostaa hyvältä. Voisiko sanoa näin, että sä oot sotatrauman rautainen ammattilainen? Sä oot tehnyt aika paljon töitä sen asian eteen. Tänään ei hirveästi vellota siinä sotimisessa ja siinä, mitä siellä tapahtuu, mutta kuitenkin, jotta päästään sen sotatrauman käsiksi, niin miten se sotatrauma syntyy? Mistä siinä on kysymys? Siinä on kysymys siitä, että ihminen joutuu semmoiseen tilanteeseen, jossa sen selviytymiskeinot loppuu. Joku esimerkiksi sodassa niin täysin ylivoimainen joku asia, joko fyysinen tai psyykkinen, niin
niin sodastahan tuli hyvin paljon psyykkisesti rikkoutuneita silloin Suomen esimerkiksi talvia ja jatkosodan tai niitä loppuvaiheita, niin ihmisillä ei meni niin kuin sietorajat yli, ei pystynyt enää käsittelemään niitä asioita, ja silloin ei ollut työkaluja, miten voi käsitellä näitä traumoja, tunnekokemuksia, ylivoimaisia kokemuksia, jotka niin kuin hyökyaaltona menee tuota ihmisen ylitse. Ja jos ajatellaan, fokusoidaan, miten mun sotatrauma syntyi. Mähän en ole sodassa ollut, mutta mun isä oli Ruhtinaamäen taistelussa. Sen verran vellotaan siellä sodassa, että kun mä sain tämän aineiston Kaunialan sotavammasairaalasta, missä kerrottiin mun perheen tarina, isän epikriisit, potilaskertomukset, siellä oli isän ja äidin kirjeenvaihdot ja se todellisuus, mihin mä olin syntynyt silloin vuonna 55, 10 vuotta oli sodasta, niin näissä mainittiin myös, että isä oli tämän Kaunialan sotavammasairaalan tämmöinen kauhupotilas. Silloin kun hän sai tämmöisiä, voisi sanoa, mä nimitän niitä sotapsykooseiksi, joissa hän oli siellä rintamalla uudestaan ja hän oli granaatin sirpaleesta aivoihin haavoittunut. Ja se, että mäkin pienenä koin asioita, joissa hän ei enää ollut se turvallinen isä, vaan se haavoittunut sotilas, joka tuota ahdistuneena huusi vaan, että älkää jättäkö. Ja että semmoinen kokemus siitä, että vanhemmuus häviää, niin se jätti kyllä minuun lähestulkoon elämänpituisen jäljen. Ja sen takia mä lähdin sitä etsimään keinoja siihen, että miten mä voisin katkaista sen perinnön, jonka mä oon saanut. Koska jos ei esimerkiksi lasten vanhempi käsittele niitä omia saamia vammoja ja traumoja, niin se automaattisesti siirtyy seuraavalle polvelle. Et siinä tarvitaan paljon duunia, niin kuin psyykkistä duunia, jotta voidaan katkaista se sukupolvelta muuten toiselle siirtyvä trauma. Traagista, jos näin voisi sanoa. Kyllä. Ketä tämmöinen sotatrauma koskee, jos ajatellaan Suomen kansaa ja talvisotaa, jatkosotaa? No, 210 000 haavoittu Suomen sodassa siinä 39-45. Sitten 90 000 kaatu, joilla jäi omaisia. 410 000 tuli maahanmuuttajana Suomeen. Se on niin kuin ihan mielettömän laaja se, mihin tämä sota vaikutti. Ja varsinkin sitten, jos ajatellaan niitä ihmisiä, jotka haavoittui ja jotenkin psyykkisesti vaurioituivat myös, niin niitähän piettiin niin kuin tärähtäneinä, tai et se tämmöinen posttraumaattisen stressin työkaluja ei ollut olemassakaan. Et itse asiassa mäkin vasta aloin 90-luvun lopulla löytää ihan oikeasti tämmöisiä trauman purkumenetelmiä, että se on kohtuullisen tuoretta, jos ajatellaan, että siitä on semmoinen vähän yli 20 vuotta, kuin esimerkiksi EMDR, tämmöinen silmän liiketerapia, joka on varsin toimiva ja hyvä traumojen purussa, niin se tuli niin kuin käyttöön. Eli se keksittiin. Eli siis tuosta voi niinku tiivistää sitä, että ketä se koskee, niin sehän koskee lähes kaikkia suomalaisia ihmisiä tavalla tai toisella. Ukit ja mummit oli niinku niissä jutuissa, ja siinä on semmoinen
merkillinen asia, että silloin jos tätä traumaa ei käsitellä, niin se haamuistuu. Kun se siirtyy polvelta toiselle, se saattaa muuttaa muotoa ja menetetään ne kytkennät tai ymmärrys siitä, että mikä tämä juttu on. Sen takia tämä aineisto, jonka minä sain, niin se oli äärimmäisen tärkeä, jotta mä ymmärrän, hei, että mitä mulla on tapahtunut. Et isällähän oli sitten, silloin kun mä synnyin ja sen jälkeen, niin isällä oli kaikista katastrofaalisin se tilanne ja meidän perheessä. Et siellä niin kuin äiti taisteli niin kuin henkiin jäämisen kanssa. Mutta sitten kun myöhemmin tämä sotatrauma isällä alkoi helpottamaan ja näitä kohtauksia ei niin usein tullut, mutta silloin ne kohtausten frekvenssi oli todella tiheä. Ja se ennustettamattomuus, niin se on semmoinen kammottava juttu, että sen mä huomasin sitten itsessäni, että semmoinen kun ajatellaan tämmöistä, silloin kun ihminen kokee trauman, niin sillä myös niin kuin koko keho mobilisoituu niin, että se tulee siitä tulee hyvin herkkä erilaisille ärsykkeille. Ja jotkut ihan mitättömät asiat voi triggeröidä kokonaan uudelleen sen trauman. Ja mäkin mietin sitä, että mikä ihme mua vaivaa, että vasta noiden dokumenttien saanti sairaalasta antoi ymmärrystä, että hei, mä oon oikeasti kokenut lapsena trauman. Ja se näyttäytyy niin, että mä välillä sain ihan jäätäviä paniikkikohtauksia. Ne oli suoraan yhteydessä siihen mun menneisyyden epävarmuuteen ja niihin kokemuksiin, mitä mä olin hyvin varhain kokenut, jotka oli niin kuin ei-kielellisellä alueella. Ne oli niin kuin non-verbaalisella alueella. Ja kun mä lähdin sitten etsimään sanoja, niin mä kyllä löysin sieltä niin kuin taiteen kautta, erilaisen taiteen kautta sanoitusta, mutta myös kuvitusta, että mikä se pienen, mä olin silloin Paavo nimeltään, mikä sen pienen Paavon maailma on ollut. Ja se on kyllä ollut totisesti rankka. No, tuleeko sulla mieleen jotakin semmoisia, pystytkö sä nyt niin kuin sanottamaan tai kuvaamaan jotakin semmoista niin kuin sen pienen Paavon tunnetta tai haluatko? Joo, mäpä tuossa, kun mä oon runoja, mä tuon matka-arkun, mun aikoina entisöin tuommoisen matka-arkun, niin kuin huomasitte, se oli täynnä kirjoitettuja vihkoja, eli mä oon kirjoittanut ja yrittänyt löytää sanoja siihen maailmaan, missä mä oon elänyt. Ja tässä on yksi semmoinen, joka liittyy nyt tähän mun isään. Isää minä olen etsinyt, isän turvallista kättä, johon tarttua, kun pelottaa, kun on avuton, kun on paha olla. Ankaria, lujia käsiä minä pelkään, repiviä, puistelevia. Isää olen etsinyt sielujen riitteisiltä rannoilta, vaan ei häntä täällä näy. Ja yksinäisyys on murskaava, hylätyn osa kipeä, sillä sanojani ei ymmärretä, sydämeni ääntä ei kuulla. Menneisyys on käsittämätön niille, jotka ovat sen kadottaneet, eikä isää aikuisten sovi etsiä, niin sanotaan, ja lyödään ovi kiinni vasten kasvoja. Mutta minussa pieni poika vain kulkee, etsii menevien silmistä kyyneltä, sillä kyyneleistä tietää eroittaa ne, joilla on isä hukassa, jotka vielä etsivät löytää. Aika monella on isä hukassa. Ja aika moni on löytänyt. Ja tähän liittyy nyt esimerkiksi semmoinen, mulla tuli mieleen, kun mä oon ollut Syrjälän Teemun näissä miesten viikonlopuissa.
ne on ollut äärimmäisen tärkeitä siitä kannalta, että siellä miehet on voinut niin kuin avata sitä kokemusmaailmaa ja tulla kuulluksi ja nähdyksi ja antaa niin kuin surun virrata. Koska kaikista tärkein asia esimerkiksi mun selviytymisessä on ollut se, että se suru on lähtenyt purkautumaan. Että kun ajatellaan, mikä sieltä tuli sieltä sodasta, tämä on mun isäni tekemä puukon tuppi. Tämä taitaa olla viholliskoneesta tehty. Tässä on tuota vääpeli, Kärkkäinen Tauno ja sitten muistoja sodasta, niin tämmöisen, siinä on mun poikani tehnyt sen puukon siihen, niin sen siellä isä kauan sitten teki. Puhdetöinähän nämä teki sotilaat siellä. Niin. Täällä on vuosiluku 1941-44 ja nouseva aurinko ja sitten on tämä Karjalan tutut käsivarret, missä on miekat ja pari Suomen lippua. Aika. On puhutteleva. Ja mä ajattelen sitä mitä mä oon niinku halunnut tehdä, niin on se, että se kokemus, mikä mulla tuli sieltä sodasta, sodan trauman kokemus, ja silloinhan sitä ei ollut keinoja hoitaa sillä tavalla, niin mähän oon sitten aikuisena tehnyt niin, että mä oon rakentanut valemuistoja. Elikkä mä oon kertonut erilaisen tarinan isän hoidosta ja äidin minuun suhtautumisesta. Kun mä olin niin kuin totisesti tukkapöllyn ja vitsan ja tämmöisten selkäsaunojen kasvattama poika, niin mä oon kertonut ihan erilaisen tarinan, että isän luokse sinne tuota Kaunialan sotavammasairaalaan tuli psykodraamaohjaajat ja ne kävivät läpi näitä tuota isän traumoja. Isä tuli sitten sieltä ja sanoi, että vihdoinkin hän on voinut käydä ne traumat läpi, ettei teidän tarvitse pelätä. Ja sitten äidin suhteen mä kerroin tarinaa, että hän meni Mannerheimin lastensuojeluliittoon isän kanssa ja etsi apua siihen niihin malleihin, mitä hän oli taas saanut kasvatusmalleja omilta vanhemmilta. Että silloin esimerkiksi kun meidän esikoinen oli 1,5-vuotias, niin äiti antoi ohjeeksi, että jos ette anna selkää, niin te olette ihmeissä. Et selkäsauna oli ainut vaihtoehto kasvatukseen. Et siinä mielessä nämä sukupolvien muutokset on tapahtunut tosi hyvään suuntaan, kun 1984 kiellettiin ruumillinen kuritus. Mutta että mitä keinoja vanhemmilla on ollut muuttaa sitä, niin voi sanoa, että siinä mie tuota noita metsäkoneen kettinkejä niin oikein rälläkällä ajoin välillä, että mä niitä ketjuja katkaisin, että mä en halua siirtää sitä, mitä mä oon itse saanut ja kokea niin kuin kasvatuksen puolelta. Mutta kova on homma ollut. Onko sä törmännyt semmoiseen, että etenkin vanhemmat sukupolvet saattaa ajatella, että mitä niitä vanhoja muistelee, että antaa olla, että ne on ollutta ja mennyttä ja että miksi niissä niin kuin rypeä. Onko tämä tuttu? Mä oon törmännyt ja siinä on tietty viisaus. Mä aikoinaan oikein siis suurin piirtein loukkaannut, että tää on elämää ja kuolemaa, että luuletko, että tää on jotain metsästystä tai kalastusta, jotain harrastusta, kun jauhaa niitä traumoja, mutta nyt mä oon yhä vakuuttuneempi nyt nykyisellä tiedolla siitä, että jos, niin kuin sanotaan rankasti, että jos paskaa kaivaa, niin paskaa löytää. Ja jos kultaa kaivaa, niin kultaa löytää. Että
Mua kiinnostaa erilaiset menetelmät, että jotenkin mä oon tullut siihen tulokseen, että tarinan kertominen on tärkeä niin kuin sen takia, että voi saada yhteyden niihin kokemuksiin ja sinun takana, jos ojennat mulle sieltä semmoisen pienen niin että tämä pieni, meissä oleva pieni tulisi kuulluksi ja nähdyksi. Ja niin kuin mä sanoin, että suru on ollut mulle äärimmäisen tärkeä keino niin kuin purkaa sitä traumaa ja tunnekuormaa. Mutta että nyt yhä enempi uusin tutkimus on tuonut esiin sitä, että jos meillä esimerkiksi tämmöinen kuin metakognitiivinen terapia, joka on aivan uusinta uutta, niin se on semmoinen, siinä on metafora, että meidän elämä on niin kuin asemalla istumista. Että siellä lähtee meidän ajatusjunia 40,000–70,000 ajatusta per päivä, näin joku tutkijat on kertonut. Ja sitten on kysymys siitä, että hypätäänkö me siihen junaan. Jos ajatusjuna on semmoinen, joka vie aina perää Seinäjoelle, niin siihen junaa ei kannata hypätä. Mä huomasin tuossa nyt tämän esimerkiksi tämän, kun Venäjä hyökkäs, mä huomasin sen, että mun asemalla oli paljon lähdössä Venäjälle junia. Elikkä se pelko, mitä mä olin kokenut silloin varhaisuudessa, se sodan pelko, niin se aktivoitu sieltä. Ja se on monella vanhuksella on se tilanne, että varsinkin ne, jotka on tullut tuota rajan takaa tänne niin kuin evakkoina, niin tämä aika herättää erittäin paljon tuskaa ja ahdistusta. Koska mistä me tiedetään, mitä tässä tapahtuu? Mutta sitten kun ollaan sillä asemalla, niin jos siinä on se juna lähössä vaikka tuonne naapuriin tai sinne Peräseinäjoelle, varmaan Peräseinä onkin ihan hyvä paikka asua, ei siinä mitään, mutta että siellä on nämä ovet oikein kutsuvia ja auki, että tule tänne. Ja sitten mä oon aina välillä huomannut, että nyt tämä juna lähti, eli ajatusjuna, se vaan menee. Ja mä oon tehnyt sitten näin, että mä Pasilan asemalla oon hypännyt ja lähijunalla takaisin ja taas meditoimaan ja antamaan niin kuin tilaa sille, että suurin ongelma ihmisellä on ajatukset. Ja varsinkin silloin, jos siellä on joku traumatausta, niin pieni asia triggeröi sen ajatusmyllyn ja ihminen ajattelee itselleen pahimmat ongelmat. Niin kuin mä puhuin siitä tietoisuudesta, niin oleellista on se, että me kysytään itseltä, olenko tietoinen. Jolloin tämä mielikeho menee taka-alalle ja tietoisuus tulee tuolla. Tietoisuudessa ei ole mitään kärsimystä eikä ahdistusta. Mutta tässä ajatusmyllyssä ne, niin kuin mua välillä ahdisti ihan tautisen paljon. Ja se ahdisti ne mun ajatukset. Ne kokemukset sieltä ahdisti, varhaiset kokemukset. Ja mä pyöritin niitä ja yritin tällä tavan terapialla ja monenlaisilla. Niin ei välttämättä ollut tulosta. Mutta sitten se, että kun me tiedostetaan, että hei, nyt se juna lähti tuohon suuntaan, enpä hyppää. Ja asemalla on hyvä meditoida. Keskittyy hengitykseen ja yksi semmoinen naivin yksinkertainen keino. Haluatteko tietää? Halutaan. Miten pääsee tietoiseksi? Niin laittakaa käsi näin teidän siihen eteen. Näin. Ja sitten kiinnittäkää huomiota noihin sormenpäihin. Ja sen jälkeen levittäkää teidän näköhavaintoja niin, että te katsotte koko teidän, varsinkin noilla äärialueilla, että te ette keskity niihin sormiin,
vaan alatte katsoa äärialueilla. Silloin tapahtuu se, että mielellä on niin paljon duunia, että tietoisuus astuu esiin. Joka päivä, jos tekee tätä harjoitusta, niin me yhä enempi voidaan olla tietoisuudessa. Ja tietoisuus on semmoinen ilmiö, että ennen tänne meidän syntymää tämä tietoisuus on ollut, ja sitten meidän kuoleman jälkeen tietoisuus on edelleen. Että se ei häviä mihinkään. Se ei ole jostain tyhjästä tullut. Se on ollut ja se jatkuu edelleen. Ja ne on semmoiset asiat, jotka mua on auttanut erittäin paljon. Mua on auttanut niin merkittävästi esimerkiksi tämmöiset energeettiset hoidot, jotka on, mä oon ihmetellyt, mitä tässä tapahtuu. Ja yksinkertaisesti mä oon niillä pystynyt käymään läpi ne kaikis kipeimmät kokemukset. Ja silloin niiden semmoinen taikavoima on, trauman taikavoima on rauennut. Aika merkillinen tunne, kun ei enää ahdistakaan, hei, mitä tää on. Niin kuin mulla oli jatkuva ahdistus välillä ihan siis viikosta toiseen, kuukaudesta toiseen, jopa vuodesta toiseen. Pieniä helpotuksen hetkiä. Mutta tänä päivänä niin ei ahdista. Sen takia se varmaan näistä asioista voitkin puhua. Niin, kyllä. Mutta miten tämä niinku, kuulostaa mun mielestä ristiriitaiselta, että tunnistat ja tunnustat, että sulle on tullut trauma sodasta, mutta sitten samaan aikaan sanot, että jos paskaa kaivaa, niin paskaa löytyy. Miten tämä yhtälö? Tuo on hyvä kommentti. Mä itse olen sitä pohtinut, että miten mä voisin yhdistää sen uusimman tiedon. Mä oon kasvanut sen freudilaisen ajatuksen mukaan, että siellä pitää koko lapsuus niin kuin jollain tämmöisellä möyhentäjällä vetää niin se pelto auki ja pohtia näitä, mitä isä teki ja mitä äiti teki ja pienet nyanssit. Mä oon saanut sen niin kuin opin. Silloin kirjastossa luin kirja toisensa jälkeen ja kaaliin meni se, että jauhaminen vapauttaa. Ja nyt sitten nämä uudet tekniikat on todettu, että jauhaminen, silloin jauhetaan ja silloin olo vaan pahenee pahimmillaan. Mua kiinnostaisi semmoinen, että eri alan asiantuntijat tulisi niinku semmoisen pöydän ääreen ja vähän pohdittaisi sitä, että miten voitaisiin oikeasti toimia ja etsiä semmoisia tekniikoita, joita ei niinku puolikymmentä vuotta jouduta jauhamaan. Kun ennen vanhaahan joskus sanottiin, että no se on 7 vuotta terapiaa. Se on aika pitkä aika. Ja tällä hetkellä esimerkiksi nämä, mitä on nyt tutkimustulosta tullut näistä psykedeeleistä ja vastaavista, niin se on jopa kerralla tai 3 kerralla niin suuri muutos, että se ahdistus häviää. Mua kiinnostaisi niin kuin fokusoida sinne, että mikä auttaa sillä tavalla, että ihminen ei joudu sen ahdistuksen ytimessä olemaan. Mutta mähän esimerkiksi psykodraamaa silloin sain 400 tuntia työskentelin, jossa näyteltiin niin kuin se trauma ja sillä oli oma tärkeä merkitys. Sen voin sanoa, että sillä oli, niin kuin alkoi tajuta, mutta se, että pitkässä juoksussa se ei vienyt sitä ahdistusta pois. Mä tulin niistä asioista tietoiseksi, mutta mua kiinnostaa nimenomaan se, että miten me selvitään niin kuin optimaalisesti parhaimmalla ja mieluummin lyhyellä tavalla näistä traumoista. Nythän sillä koko ajan, tänäkin päivänä, ihmiset traumatisoituu tuolla Ukrainassa ja Venäjällä. Ja miten pitkälle se vaikuttaa sukupolvien taakse, tämä sota, mikä nyt riehuu siellä. Ja miten me voidaan auttaa toinen toisiamme
olla läsnä, kuunnella. Niin kuin mä tuossa sanoin, että hienoimmat kokemukset on ne, jossa istutaan piirissä. Mä oon saanut olla intiaanien opissa. Tänä kesänäkin olin tämmöisessä hikimaja-prosessissa, jossa käytettiin näitä alkuperäisheimon työskentelytapoja, millä he on omaa eheyttä lisännyt. Niin kyllä mun täytyy sanoa, että alkuperäisheimojen tapa käsitellä traumoja on kyllä niin kuin todella huikea, koska se on yhteisöllinen. Ja se on upea, että esimerkiksi tämmöinen piiri, siellä on sitten aina sanotaan puhesauvaksi, joka liikkuu toiselta, aina annetaan toiselle, ja silloin kun puhesauvaa pitää, niin kukaan ei saa siihen tulla väliin puhumaan, keskeyttää, ja sitten siihen puheeseen ei saa edes viitata, ellei pyydä sitten lupaa, että ei, voiko mä Joonas jatkaa tai kysyä tai... Ne kokemukset on mulla henkilökohtaisesti ollut ihan käänteentekeviä siinä, että kun kertoo sen oman tarinansa, se on tärkeä kertoa se tarina, mutta se jauhaminen on eri asia. Mä jauhoin. Mä oon niinku hyvä esimerkki siitä, että vuositolkulla mä jauhoin ja mietin, että mikä ihme, kun ei vaan niinku helpota ja aina vaan kuule pyöritti ja... Ja silloin mä muistan, kun joku sanoi, vieläkö se jauhaa, niin minun koski sen, mutta mulla ei ollut työkaluja. Tänä päivänä esimerkiksi, jos mä saisin pyynnön, että okei, teppä tämmöinen masennuksen hoidon koulutushanke, niin se olisi ihan erilainen kuin silloin ennen vanhaa. Ennen vanhaahan mulla, se oli kyllä hyvä, mun, en tiedä, te ette ole ehkä tätä nähnyt, mutta tämmöinen mulla oli. Mulla on projekti, mitä mä oon tehnyt, niin tässä on niin kuin tämän, kun sodan traumasta puhutaan, niin sodan trauman itkuliina. Tätä on osa, on naiset ommellut. Nämä on käynyt sodassa, nämä kääreet. Siinä teidän takana on Inkerin tekemä semmoinen teos, jonka on auringon pilkkuja. Ne on näitä tämmöisiä, mihin on kääritty suomalaisia sotilaita. Osassa oli ihan veritahroja näissä. Inker sai, mun vaimoni sai yhdeltä Lotalta näitä. Ja mä sitten aloin tekemään tämmöistä. Pyysin ihmisiä, että hei, että voisitko kuule tulla tekemään. Ja tässä on miesten itkuliina ja naisten itkuliina. Ja tämä itkuliina kävi tuolla presidentillä ja Jenni Haukiolla. Ja mä pyysin, oli kaksi kaistalla, että pyysin, että voisitteko te sitoa ommella nämä yhteen. No siellä en mä uskonutkaan, että he lähtisivät tekemään, mutta mä ajattelin, että no... Kuitenkin tieto menee, sitten me Inkerin kanssa yhdistettiin ja mulla on tarkoitus sitten yhdistää nämä niin, että mä toivoisin, että mä voisin eduskunnassa käydä itkemässä tämmöinen sodan toisen tai kolmannen tai neljännen sukupolven itkun, kun masennuksen hoidon hankkeessa mulla oli Lyyli Arhipovi, tämmöinen itkijä nainen, joka opetti terapeuteille itkemistä. Hän sanoi, että parhaiten itku lähtee sillä tavalla, että pikkusen kallistaa päätä ja tuohon laittaa liina. Ja siellä niin kuin, ekana ne kirjoitti niin kuin, tämän tämmöisen oman surunsa paperille ja lyyliänto stemmat ja sävelet ja siellä niin kuin lähti, kyllä se on niin kauheeta, että mitä Putinikin siellä tekee ja niin edelleen. Sitä voi erilaisia itkuja itkee, mutta aikoinaan mä häpeisin omaa itkua. Nyt mä oon niin kuin siistiä, kyyneleitä tulee. Tämä on hieno homma, sillä tavalla helpottaa. Milloin viimeksi olette itkeneet? No ei sitä hirveän kauan ole. Eikö sitä sanota, että kyynelet on sielun pesuvettä? Kyllä.
Niin mä oon ainakin ymmärtänyt, että se itkeminen on ihmisille annettu työkalu esimerkiksi suremiseen. Kyllä. Mutta me ei varmaan nykypäivänä oikein osata käyttää sitä työkalua. Joo. Tämä homma, jos ajatellaan trauman purkua, sotatrauman purkua tai minkä tahansa trauman purkua, semmoinen turvallinen, läsnä oleva, joko yhden tai useamman henkilön heimopiiri, ja siinä voida kertoa, miltä elämä tai miltä lapsuus on tuntunut, mitä mä jäin vaille. Monet miehet sanoo, että jäi vaille semmoista rakastavaa, semmoista kohtaamista, jossa olisi niin kuin se pienen pieni poika otettu syliin ja annettu turvaa. Että se edellinen sukupolvi oli kasvanut sillä vitsalla ja tukkapöllyllä ja semmoisella niin kuin huonosti puhumisella, semmoisella brutaalilla kielenkäytöllä. Niin ja oliko se sitten myös semmoista niin kuin hiljaisuutta? Siis... Kyllä, että oltiin tuppisuuna, oltiin 2 viikkoa niin kuin mykkäkoulua suurin piirtein, kyllä. Tai ei niin kuin mitään puhuttu, sodasta tulleet hän ei puhunut sen takia, koska se oli niin vahvasti tämä vaitiolovelvollisuus, että näistä asioista ei puhuta. Mun isä puhui sodan kokemuksista ja se oli tärkeä kokemus saada kuulla. No tuossa mietin, että miten, jos nyt ajatellaan, että lähestulkoon meillä kaikilla on suvussa nämä traumakokemukset ja ne siirtyy meille, niin miten sen voi, niin kuin, miten lähteä sille matkalle, että ylipäätään niin kuin tunnistaa sen, että se tämä ehkä lähtee sieltä sodasta, sotatraumoista? Yksi, josta voisi olla hyötyä, on Yle Areenassa on vielä tämä Isien sota-dokumenttisarja. Siinä on 4 keissiä. Siinä on ykkösenä tämä mun keissi. Eli mä kerron sen, minkä perinnön minä sain sodasta. Osa on näin, että katsoo tämmöisiä dokkareita tai lukee kirjallisuutta tai sitten saa kontaktia joihinkin ihmisiin, jotka on kokenut näitä asioita ja jotka on läpikäynyt, jotka on prosessoinut niitä. Mutta sitten se, että onko hyödyllistä esimerkiksi oman perheen suhteen. Perheessä on niin läheisiä ihmisiä tämmöisiä, että ne on kytkeytynyt siihen problematiikkaan niin kuin sillä tavalla, että kannattaa eri ihmisten kanssa käydä ystävien tai tyttöjen tai sitten ihan hakee ammattiapua näihin. Se on parasta, mitä voi antaa omille lapsille tai lapsenlapsille, on se, että käsittelee ne kokemansa traumat, eikä siirrä niitä. Ja toisaalta sitten, että jos on tapahtunut niin, että joka perheessä on tavalla tai toisella haavoituttu, ei ole tullut nähdyksi, on vaille jäämistä, on kaiken näköistä, niin tämmöinen jotenkin, että voi pyytää anteeksi ja voi niin kuin myös antaa anteeksi omille vanhemmille. Ja se on, mulla meni, mä olin vasta itse asiassa 60 pari vuotta sitten, kun pystyin sydämestäni antamaan omalle äitille anteeksi, vaikka äiti on 2003 kuollut, niin se oli, mulla oli iso nenäliinoja oli, mä luin yhtä kirjaa, joka teki minun älyttömän suuren vaikutuksen, ja sitten mä nostin pääni, katsoin kattoon ja sanoin äidille, että nyt mä äiti on valmis antaa sulle anteeksi. Se oli merkillinen tunne, kun yhtäkkiä niin kuin äiti sanoi, että tätä hän on odottanut. Ja siis nenäliinä toisensa jälkeen mulla oli vessapaperirullo, siinä oli tosi paljon kyyneleitä tullut. Ja
sen jälkeen, kun mä menin tuohon mun työhuoneeseen, siellä mä olin ajatellut laittaa äidin semmoisen mulle tekemän tuommoisen ryijyn jatkoon, eli pois, niin kun mä laitoin sen ja istuin sen päälle, niin ihan niin kuin mä olisin äidin syliin istunut. Et se on hirveän tärkeä jotenkin se anteeksi annon prosessi, mutta myös se vihan työskentelyn prosessi ja tunteiden suhteen kaikista tärkeintä on se, että kun erilaisia tunteita tulee, niin toivottaa ne tervetulleeksi, vaikka kädet laittaa näin, että tervetuloa, antaa tulla vaan, hei, näitä tunteita. Tunteet on semmoisia, että jos niitä vastustaa, niin menee harmauteen asti se vastustaminen, ja jos ne toivottaa tervetulleeksi, niin tunteilla on taipumus, niin kuin aaltoilla ne menee näin ja ne häipyy. Ja mitä enempi vastustaa, niin sen tiukemmassa tunteet on. Oletteko kokenut? Aika, siis todella mielenkiintoinen tapa niin kuin esittää tuo asia, kuulostaa tosi loogiselta. Se on varmaan hirveän yksilöllistä se, että miten me koetaan sotatraumaa. Ei se varmaan niin ole, että joka ikisen ihmisen on nyt pakko käsitellä jotain sotatraumaa, vaan me koetaan hirveän henkilökohtaisesti. Sehän näkee jo siitä, että mäkin olen isosta perheestä ja velipoika tuolla ruudun takana äänitarkkailijana, niin on ihan erilaisia kokemuksia samanlaista tilanteesta, mitä mulla on. Sen takia, että se mun henkilökohtainen kokemus on mun henkilökohtainen kokemus, eikä välttämättä kollektiivinen, että kaikki on kokenut sen täsmälleen samanlailla. Ja sen takia myös se käsittely sitten on, tai käsittelemättömyys on henkilökohtainen. Kyllä, ja perheessä vanhin lapsi ja nuorin lapsi on ihan erilaista vanhemmuutta sanoa, että hyvässä ja pahassa. Ja sitten jokaisella on ainutlaatuinen oma kokemus siitä, että minkälaista tässä perheessä on ollut elää ja kasvaa. Ja se, mitä mä aikoinaan tein sitten, kun mä totesin, että hei, mun nämä mallit on huonot mallit, millä mä niin kuin yritän lasten kanssa selvitä, niin mä soitin Mannerheimin lastensuojeluliittoon, olisiko teillä mitään kurssia vanhemmuuteen, ne sanoivat, että täällä on kuule ohjaaman kasvatuksen kouluttajakoulutus, että miettä, kuule pari paikkaa sinne, ja me mentiin vaimon kanssa, siitä on yli 30 vuotta aikaa, me 12 kokoontumiskertaan, siellä opeteltiin erilaisia tapoja olla suhteessa lapseen. Ja se, mikä on hirmu tärkeää tänä päivänä, voisi sanoa, että nyt kun mä viime viikolla kuuntelin semmoisen äänikirjan, kun huomaa hetki perheessä, mä suosittelen jokaiselle, jolla on pieniä lapsia ja suurempiakin lapsia, mä sain semmoisia heurekoita siellä, että vaude, että oispa tämmöiset työkalut ollut jo silloin. Et kun ajatellaan, mitä työkaluja oli, niin mäpä tässä luen siitä minkälaista olla perheen isäni, niin tämmönen maailma. Taukoamatta virtaa pelkoa. Voisiko tähän välikommenttina heittää, kun etit sieltä, että ehkä jos tälleen yleistää, niin vanhemmalla sukupolvella on ollut semmoinen ajatus, että ne on vähän jopa ylpeillyt sillä, että ei ole kasvatusoppaita luettu eikä ole tarvittu, vaikka se olisi ehkä ollut ihan paikallaan, että niitä olisi luettu. Kyllä. Tuo pitää paikkansa. Pojasta polvi parantunut. Ja toinen asia, mikä tuli mieleen, niin kyllähän sä, Ukko, rohkea mies oot, että sä tommosista asioista puhut ja oot tommosia asioita tehnyt, että ei toi ihan semmoinen niin
se ei mahdu semmoiseen niin kuin normaalin suomalaisen miehen niin kuin kapeisiin raameihin. Joo. Esimerkiksi mulla ei ole itkuliinaa, onko sulla? Ei ole itkuliinaa ollut. Ei ole ollut, enkä ole nähnyt, kyllä ukko taitaa olla ensimmäinen suomalainen mies, kellä minä näen itkuliinan. Niin. Että se on niin, nyt löytyy. No niin, en tiedä, onko teille tuttua tämmöinen. Tämä on kirjoitettu 33 vuotta sitten. Välillä pinna on tosi tiukoilla. Aivan pienestäkin hermostuu, tulee sanottua kovasti. Kun on väsynyt huolia täynnä, silloin ei tarvita paljonkaan melua. Ja varsinkin, jos jostain asiasta on sanonut monta kertaa, eikä mikään tunnu menevän perille, silloin pamahtaa. Huutamisen jälkeen hävettää, tulee kurja olo, paha mieli. Onneksi riidat voidaan sopia. On mahdollisuus pyytää anteeksi, antaa anteeksi. Ja sitten, kun teillä oli näitä mikkejä ja mullakin on tässä mikkejä niin mun tässä korvan vieressä, niin ja vielä pienen korvissa, poimujen käkköissä, sinne sanani katosivat kuin mikrofoniin, eliniäksi nauha-arkiston loputtomiin hyllyihin. Ja sitten toinen. Lähes jokaisella omien vanhempien nauhat tarkkaan kopioituja, niitä soitellessa aika kuluu päivistä vuosiin harmauteen asti. Vain harvat tarkistavat laadun, toiston tarkkuuden, äänityksen mielekkyyden. Soitellaan vain bassot rämisten. Onko jotenkin tuttua? Kyllä. Mulle tämä oli hyvin tuttua. Kyllä. Tuohon voisi ehkä, tai mitä ajatuksia itse nostaa paljonkin, mutta ehkä omassa elämässä se on mennyt niin, että siihen asti, kunnes on itse ruvennut pohtimaan, että mitä mä tästä asiasta ajattelen, niin siihen asti ei voi toimia millään muulla kuin sillä mallilla, minkä on oppinut. Ei ole mitään muuta mahdollisuutta siihen. Ei. Kyllä. Joo. Siis, niin. Kyllä mäkin niinku tavallaan ajattelen jollain lailla, että se vaatii niinku aikaa ja kypsyyttäkin. Niinku. Ja jollain lailla sen peilin, että ainakin itse huomaan niin kuin omien lasten kautta, että sitten kun niiden kanssa touhuaa, niin sitä rupeaa peilaamaan ja sitten rupeaa niin kuin ehkä näkemään jotakin sinne niin kuin historiaa ja sinne taakse. Joo. Mä en tiedä, onko ukolla ollut joo, sama kokemus. On, joo, on. Ja lapsethan on kaikista parhaimpia meidän aikuisten kasvattajia, jos vaan me kyetään kasvamaan. Mutta sitten se, että miten mielettömän paljon siellä on iloa. Yksi. Miten paljon onkaan miehessä tunteita? Ja miten uskomattoman perusteellisesti olette niitä minusta kaivaneet esiin, armaat termiitit? Ja ääntä on lähtenyt kuin palo sinne sireenistä, molemmista, minusta, teistä, minusta ja mitä? Itkua, huutoa, tyhjästä hermoilua, kiukuttelua, ankaria sanoja, sotkemista, kiusaamista. Niin ja mitä muuta? Pienen ensimmäinen katse, hymy, kaulalleni kiertyneet kädet. Rakas isi, tässä poskelle silmille otsalle suukko, rakas isi. Ilon kyyneleiset silmäni, syvä onnellisuus teistä lapset. Ja paljon, paljon elämän riemua, iloa, naurua, onnea, leikkiä ja paljon. Välillä silloin, kun mä elin niitä oikein ahdistavia aikoja, niin jotenkin mun niin kun havaintokyky vääristyi niin, että mä ajattelin, että mä en ole mitään, että mä oon niin, kuin niin surkea isä kuin olla ja voi, mä en ole mitään hyvää voinut tarjota lapsille. Mä en ole semmoista turvallisuutta, mitä mä olisin toivonut, koska olin itse niin rikki. Mutta sitten yksi esimerkiksi semmoinen oli, jonka mä toin perheeseen, semmoinen, me nimitettiin sitä myönteisyysillaksi. Se oli semmoinen, mä jotain otin, jotain herkkua ja sitten
me istuttiin esimerkiksi siellä Savossa, kun asuttiin, niin tuvan tuota lattialla, ja jokaisesta vuorollaan jokainen kertoi, mitä hyvää on. Se oli niin hoitava, että tavallaan kun se negatiivisten palautteiden määrä oli niin kuin välillä korvia huumaava, niin että kuitenkin sinne raivas tilaan, mitä hyvää ja merkittävää tuota on. Ja siitä palautetta mä oon kyllä saanut sitten semmoista, että se on ollut tärkeä kokemus lapsille. Tuossa Joonas kyselikin jo, että miten voi tunnistaa sen sotatrauman, niin sä puhuit siitä, että sua ahdisti paljon, niin onko se ahdistus niin kuin sen sotatrauman ilmentymä? Mulla se oli. Massiivinen ahdistus, tuska ja sitten mielettömät pelot ja tämmöiset niin kuin aivan ylivoimaisen voimakkaat kauhutilat. Ja ennen kuin mä sain nämä materiaalit, niin mä ihmettelin, että hei, mistä tämä tulee. Sitten kun mä kävin siellä Kaunialan sotavammasairaalassa keskustelemassa sen lääkärin kanssa, joka oli itse asiassa isääni hoitanut. Tämä ylilääkäri oli vielä vanha mies, oli siellä duunissa, niin silloin mä oivalsin, että mun tausta on tämä. Joillakin muilla on toisenlaiset taustat. On rankkaa perheväkivaltaa, on alkoholismia, on hyväksikäyttöä, on kaiken näköisiä. Sotatrauma on yksi semmoinen kuriositeetti siellä, joka on tullut siitä kokemuksesta, mitä nämä sotilaat on kokenut ja siirtänyt seuraavalle polvelle. Mutta siinäkin aikana on ollut semmoisia, että mä tiedän esimerkiksi vaimoni isää, joka oli rintamalla sen koko ajan ja haavoittu myös siellä, niin ei semmoista traumaa kokenut ja tuli ihan tasapainoisena ja alkoi maata viljellä ja rakentaa tuota asioita. Mulla oli vaan semmoinen isä, ja nyt kun mä ajattelen isää, niin kyllä mä oon tosi onnellinen siitä, että mä oon saanut sen verran kovaan tuota tämmöisen traumat koulun, että on oppinut ymmärtämään elämää vähän eri näkökulmasta. Ja sitten kun käsittelin suhteeni isään ja suhteeni äitiin, niin musta tuntuu tosi hyvältä, että juuri he olivat mun isä ja äiti. Hei vaan siellä. Mutta tämähän on niin kuin mahtavaa kuulla, että ei kuulosta yhtään katkeralta. Ei ole katkeruutta. Onko sitä ollut? Jos mä aukasisin tuolla kuule ne rankimmat esimerkiksi äidistä kirjoittamani ja isästä, niin ei olisi julkaisukelpoista. Kuule, kyllä se on niin kovaa tavaraa, mutta että mun keino jotenkin, se kirjoittaminen oli keino ilmaista sitä. Jos silloin olisi ollut näitä nykyisiä, esimerkiksi metakognitiivista tämmöistä terapiametodia, niin siellä voisi olla johonkin pieneen kassiin mahtuisi ne mun vihot, mutta ehkä etu oli siinä, että mä kirjoitin. Ja välillä mä olin ihan jäässä jotenkin, ja sitten kun mä luin jollekin, silloin hanat aukesi, ja mä itkin ja luin. Et se oli mulle terapiaa, vaikkakin pitemmän kaavan mukaan. Sä sanoit tuossa, että sä oot rälläkällä katkonut niitä ketjuja. Ihan konkreettisesti kyllä, mutta miten niinku... Se ei varmaan pelkästään riitä, että mä otan tuolta jonkun ketjun ja rupean rälläkällä pätkimään sitä, vaan miten niin konkreettisesti, niin mitä se tarkoittaa se ketjun katkaiseminen? Yksi semmoinen, mikä tuli mieleen, mikä oli mulle merkittävä asia, oli se, mitä voisin niin kuin vinkkinä sulle, että otan vaikka muutama A4, kirjoita toiseen äiti ja toiseen isä.
Ja äitin kohdalle kirjoitat ekana sen, että mitä kipeää perintöä sä oot saanut äidiltäsi. Ja sitten, mitä hyvää ja tärkeää ja myönteistä perintöä sä oot saanut äidiltä. Ja samoin isän suhteen. Mitä kipeää sä oot saanut isältä ja mitä hyvää sä oot saanut isältä. Ja sen jälkeen heität kysymyksen itsellesi. Mitä sä haluat lapsillesi tai lapsenlapsillesi antaa? Silloin me tullaan tietoiseksi siitä, että minkälaista perintöä me kannetaan. Me kannetaan kaikki omaa perintöä. Joillakin on tosi hyvät eväät ja joillakin on todella huonot eväät. Jos ajatellaan vankilaa nuorisovangeista, yli 90% on niin kuin lastensuojelun piirissä ollut huostaanotettuja, on yli 50%. Et siellä se kokemus on niin raju osattomuudesta ja väkivallasta. Mutta se, että harjoitus toimii ekana, kun sitä kipeää perintöä ja tämmöistä väkivaltaperintöä kirjoitin. Sitten kun mä kirjoitin sitä hyvää, niin kyllä kuule hanat aukes, siellä itkuliinoja tarvittiin. Mutta se tekee hyvää. Silloin sä tuut tietoiseksi, mikä on se fokus. Ja sitten toinen kysymys, että jos on tämmöisiä negatiivisia käyttäytymismalleja, niin kirjoittaa ne ylös ja pohtii, että hei, että haluanko mä näistä päästä irti. No sitten käy vaikka kuule oikein kunnon tulet tekemässä ja kuule päästään niin kuin tavallaan semmoinen, mä kutsun sitä symbolityöskentelyksi. Mä oon hyvin paljon työskennellyt konkreettisesti, että miten päästä irti niistä traumoista. Ja nyt seuraava, mä näytän tässä seuraava projekti mulla on, kun mä tein 30 vuotta sitten tein, kun mulla oli tämmöinen pieni nukke, mitä mä käytin tuolla esimerkiksi noissa vanhempainryhmissä, se nukke on täällä, niin mä käytin niin kuin kuvaamaan tunteita. Ja sitten kun mulla oli se kaikista rankin ahdistuksen vaihe, niin mä otin piikkilankaa ja mä venin tämän nukeen tänne ja niin kuin, ja sitten ojensin mun vaimolleni ja sanoin, että mulla on tämmöinen olo. Niin tiedättekö, jos on trauman piikkilankojen sisällä, niin ei ole edellytyksiä antaa turvallista vanhemmuutta. Silloin pitää saada apua. Ja nyt mulla on semmoinen seuraava prosessi, että nyt kun tää on 30 vuotta täällä ollut, niin mä alan pikkuhiljaa pala kerrallaan kiertämään tämän ympäriltä ja teen siitä jonkun semmoisen installaation. Oot sä kyllä raju ukko. Ei voi muuta sanoa. Mutta tuommoinen olo oli kuule. Se on ihme, että mä selvisin hengissä niistä jutuista. Mutta sä oot myös uskaltanut tarttua härkää sarvista ja ruveta tekemään ole asialle jotain, ettei vaan pura sitä pahaa olo eteenpäin. Mistä sulla tuli se, että sä oot päättänyt, että nyt ne ketjut katkee? Sitä mun on vähän vaikea. Siis sillä tavalla ei ole vaikea sanoa, kun mä ajattelin, että mitä mä toivon mun omille lapsille. Mä toivon sitä, että mä voisin antaa sitä hyvää, jota minussa on. Ja se paha, mikä minussa oli, niin se oli niin kuin, tai se hyvä oli niin jotenkin trauman sitoma, että mä olin niin kuin sätkynukke ja tämmöinen, että kyllä se tuli siitä, että mä ajattelin, että mitä mä toivon lapsille, niin mä toivon heille semmoista lapsuutta, jossa on turva, jossa on iloa, jossa on semmoista hyvää, että he voivat sitä seuraavalle polvelle antaa. En onnistunut monessakaan, mutta oli joitakin asioita, jossa niin kuin sai katkaistua tätä. Eli
Eli voitaisiko ajatella niin, että miten viittasitkin, että tämä sotatrauma on vain yksi kuriositeetti tässä, miksi me kutsutaan elämää. Kyllä. Et elämään kuuluu tämmöiset asiat ja jotenkin niin kuin uudemmat sukupolvet kantaa niin kuin vanhempien sukupolvien kahleita. Kyllä, ja siinä vielä sen verran kerron, kun sä kysyit, mikä sai niin kuin muuttamaan tai mitä tapahtui, että mitä tarvittiin siihen katkaisuun. Niin yksi oli se, mä pyysin mun tytärtäni piirtämään mulle koulutuksia varten tämmöisen elämänsaaren. Tässä on hänen tuota, lastensa isä teki mulle sitten tämmöisen rumpuun tämän elämänsaaren. Tässä on koettelemusten koski. Jos ei pääse rannalle, niin ajautuu masennuksen matalikolle. Siellä on tunteiden jäätikkö, siellä on raivon riutta, vihan rannikko, siellä on yksinäisyyden metsä, mä oon laittanut tähän vielä pelon poluun, ja sitten lempeyden lakuuni, kiireen kivikko varsinkin työelämässä, sitten on tyyneyden valtameri, luottamuksen lampi, pettymyksen kuoppa, täällä on muuten aika paljon somettajia täällä pettymyksen kuopalla välillä, sitten on murheen laakso, ilon kukkulat, voimaantumisen viidakko, tämä on laitettu, rakkauden ruovikko ei näy siellä, hyvän toivon niemi ja intiaanipiiri on siellä. Ja mä mietin silloin, kun olin itse masentuneena, että olisikohan suoria lentoja tänne ilon kukkuloille. Ja mä huomasin, että yksi reitti menee tämän murheen laakson kautta. Sillä on tärkeä, että me voidaan kertoa, mikä meidän tarina on, mutta että me ei jäädä jauhamaan sitä. Että joku kuulee ja näkee, ja se tarina tulee vastaanotetuksi. Ja sitten nämä esimerkiksi, jos joku haluaa oivallista lukemista, elä enemmän, mieti vähemmän. Tämä on metakognitiivisesta terapiasta erittäin suositeltava kirja. 8-12 kokoontumiskertaa niin ihmisellä masennus helpottuu. Hän teki tämä Pia Kalle sen väitöskirjan, niin toimii. Ja siinä on juuri tämä junametafora. Eli onko se niin kuin myös rumpali? No, mä oon sillä tavalla, mua kiinnostaa alkuperäisheimojen parantamisrituaalit, ja niissä käytetään hyvin paljon rumputusta. Eli sillä voidaan mennä, esimerkiksi alkuperäisheimoissa on samaani juuri hakenut tämmöisen traumatisoituneen sielun jostain, kun se on karannut siinä kipukohdassa, mitä ihminen on kokenut. Ja jostain ainakin itse olen lukenut siis tästä niin kuin äänimaailmasta. Näitähän on tämmöisiä äänimaljahoitoja ja vastaavia. Että tavallaan kun meillä on kehossa nestettä, niin se värähtelee näihin ääniaaltoihin eri tavalla. Ja mä oon itse kerran kokeillut, mä olin yhdellä messuilla, ja siellä oli tämmöinen äänimaljahoitaja, ja se tuli. Niin kuin se kysyi, että saanko tehdä sulle tämmöisen äänimaljahoidon. Mä sanoin, että anna mennä vaan, ja mä istuin siinä, ja sitten se sillä maljalla liikutteli niin kuin mun selän takana, ja se löi semmoisella rumpukapulalla siihen. Se oli jännä tunne. Siis ei sitä pysty edes selittämään mitään jotakin, niin kuin ne nesteet jotenkin resonoi siihen ääniaaltoon, mutta mä niin kuin mietin tässä samalla, kun sä rumpua hakkaat tuossa ja kerroit sitä, niin ajattelin, että onko siinä myös tätä. Ja rummutuksellahan on suuri merkitys esimerkiksi masennuksen hoidossa. Siitä on tehty väitöskirjakin. Marko Punkanen väitteli aiheesta ja sillä on selkeästi on vaikutusta masennuksesta selviytymisessä. Ja kun sä kerroit siitä äänimaljasta, niin
tänään oli tämä työpalaveri, niin mä tein heille äänimatkan, jossa mä käytin yhtenä osana äänimaljaa. Ja sehän on, se on samaa puhuttiin ei, näiden henkilöiden kanssa, tämä sanoi, että tämä vesi resonoi, koska jos esimerkiksi äänimaljan sisään laittaa vettä, no ihan mielettömän upeita kuvioita tulee sinne, kun alkaa soittamaan. Mä voin demota sitten tämän jälkeen. No niin, mielenkiintoista. Mihin te olitte tulossa? No tämä on aika mielenkiintoinen. Tämä oli ihan erilainen tämä koko keskustelu tästä sotatraumasta, mitä mä etukäteen ajattelin, että tämähän on, jos tällaista niinku nuorisotermiä käytäisiin, aika deepia shittiä, jos näin voisi niinku sanoa, että onko tämä sotatrauma niin niinku vähän työstetty asia, että tälle ei ole olemassa mitään semmoisia niinku virallisia toimivia hoitosuosituksia, tai miksikä niitä voisi sanoa, vaan tämä on aika tämmöistä, niinku, tai musta ainakin kuulostaa, tai, ja tuntuu ja näyttää, että tämä on hyvinkin poikkeavaa tämmöisestä niinku valtavirrasta. Tänä päivänä ympäri maailmaa käytetään traumojen purku, uusimpia traumojen purkumenetelmiä sotatraumoissa. Ja jos olette semmoinen kuin Mielen salattu voima kuunnellut, nähnyt, se oli tämmöinen TV-dokumentti, tanskalainen. Siinä kerrottiin esimerkiksi yhdestä Irakin sodassa traumatisoituneesta, kun hän sai 3 annosta MDMAta, tämmöistä ekstaasia, empatogeenia, niin jo ensimmäisellä kerralla, kun hän oli ihan patologisesti niin kuin ahdistunut ja hirveät vihat, että hän lähtee tappamaan niitä sitten sinne uudestaan, niin ja pelkäs kaikkia, esimerkiksi kun ajoi, että milloin miina räjähtää, kun hän oli semmoisessa tilanteessa ollut, niin yhdellä kerralla ahdistukset hävisi. Musta ne on asioita, joihin ehdottomasti pitää niin kuin yhä enempi fokustaa, että millä keinolla me saadaan trauma purkautumaan niin, että ihmiset eivät siirrä sitten sitä polvelta toiselle. Joka tapauksessa se siirtyminen tapahtuu, jos ei katkaista. Joo, tämä on mielenkiintoista. En ehkä itsekään osannut, tuossa komppaan kyllä eroa, että mihin tämä meidän ilta ja tuokio vei, mutta niin. Ei ihme, tuossa, vaikka aluksi olikin vähän laitteiston kanssa, ne meinaa nuo oikein suostua yhteispeliin, kun kyllä tiesivät, miten niin pisettiin. Joo, mutta tässä niin kuin itse mietin, siis tällä hetkellä tosiaan Euroopassa siis käydään sotaa, ja kyllähän tämä varmasti nostaa taas paljon niitä vanhoja traumoja pintaan esille. Ehkä vanhemmalla sukupolvella, mutta myös meillä nuoremmilla ja meidän tulevilla. Niin jos tämä meidän jakso, nämä keskustelut tässä herättää meidän jollain kuulijalla jotain kysymyksiä niin liittyen niin kuin sotatraumaan, niin mistä lähteä liikkeelle? Mikä olisi sellainen? Mikäli kysymyksiin liittyy ahdistusta, niin silloin kannattaa lähteä niin kuin etsimään apua erilaisilta terapeuttisilta tahoilta. Ehdottomasti, koska sehän provosoi tämmöinen tällä hetkellä käynnissä oleva sota, provosoi ihan takuulla ihmisten tunnemaailmaa hyvin vahvasti. Mutta sitten mä oon tehnyt semmoisia ratkaisuja välillä, että mä vaan täysin niin kuin nollaan informaation sisääntulon. Eli mä totesin silloin, kun se lähti se käyntiin tämä sota, niin mä totesin, että mä addiktoidun siihen. Mun pitää koko ajan seurata, missä mennään. Ja nyt sitten tämä liikekannallepano, niin
välillä, kun mä en ole seurannut. Mä oon ajatellut, että kyllä ne, kyllä joku tulee mulle sanomaan, milloin tämä menee tämän maapallonuri. Mä oon säännöstellyt sitä informaatiota, koska jos koko ajan pommittaa sillä, niin mehän koko ajan traumatisoidutaan yhä lisää ja lisää. Että millä tavalla löytää semmoisia keinoja, jotka tuo tasapainoa meille, jotka tuo omaa hyvinvointia, mielenterveyttä, luonto, ystävät, harrastukset. Sillä on paljon asioita. Et se, kun keskusteltiin siitä trauman jauhamisesta, samalla tavalla tämä sotaa voidaan jauhaa, niin kuin jauhaa, ja koko ajan traumatisoidutaan. Mä oon pohtinut sitä, että mikä olisi semmoinen minimitieto, jota mä voisin käyttää niin, että mä en panisi päätä pensaaseen, mutta että mä säilyttäisin toimintakyvyn, koska mä tunnistin silloin, kun nuo mekkalat alkoi, että hei, että nyt alkaa niin kuin nämä entiset traumat heräämään mussa. Ja stop, ei lähetä sille, siihen junaan en hyppää, vaikka Venäjälle junia oli kovasti menossa. Mä käytän itse asiassa ihan samaa tekniikkaa, että mä todella paljon rajoitan sitä informaatiota, mitä sisään tulee. Mä oon sitä joskus vähän niin kuin pilkesilmäkulmassa sanonut, että mä oon paljon onnellisempi, kun mä en kato uutisia. Ja se oikeasti pitää paikkansa, että mä niin kuin tosi harvoin kato uutisia, mä selaan Ampparista vaikka uutisotsikoita. Se on mun mielestä hyvä tapa kontrolloida sitä, että miten mä pysyn riittävästi kärryillä siitä, missä maailmassa mennään, mutta kuitenkin niin, että mä pystyn säännöstelemään sitä. Kyllä. Ja kyllä mä suosittelen sitä, että sitä voi kyllä koittaa, että kyllä tämän päivän sosiaalisen median välineet, että TikTokit ja muut, missä tulee se sota niin kuin suoraan iholle sieltä niin kuin sotilaan kuvaamana tai muuta, niin se on täysin tarpeetonta. Joo. Ei me tarvita semmoista informaatiota niin kuin yhtään mihinkään. Mä ajattelen niin kuin näin. Ja kun mä itse olen pohtinut sitä, että mikä on mun henkilökohtaisesti, mikä on mun tärkein tehtävä täällä elämässä, niin yksi semmoinen missio mulla on semmoisen rauhan, rakkauden ja ilon viestittäminen. Nyt kun mä kirjoitan ensimmäistä romaania, missä mä tutkin maailmankuvan muutosprosesseja, ja kun mä oon nyt suurin piirtein 10 vuotta lähestulkoon perehtynyt esimerkiksi kuolemanrajakokemuksiin, reinkarnaatiokokemuksiin, mediokokemuksiin, niin kuin että mitä tutkimus tuo niiltä alueilta esiin, niin nyt yhä kiinnostavampia havaintoja on siitä, että tämä, että sä kysyit, että kuka Ukko Kärkkäinen on, niin mä oon tämä keho, mutta se todellinen minä on se tietoisuus, jota sä et näe. Sä näet tämän kehon ja mulla on tunteet, mulla on ajatukset, mutta mä en ole ne. Ja tämän, niin kuin, tämän oivaltaminen, että teille vinkkinä ja katselijoille, että semmoinen äänikirja, jonka nimi on Suurin salaisuus, niin mä varmaan nyt 3 kertaa, tai mä luulen, että se kirja on semmoinen, jonka mä vähintään 7 kertaa kuuntelen. Silloin aikoinaan Anthony de Melloa kuuntelin, tai luin 7 kertaa, ja sitten Eckhart Tollea, hän on semmoinen, joka, kun mä luin eka kertaa harjoituksia läsnäolon voimasta, niin mulla oli, että hei, mitä tässä tapahtui, kun yhtäkkiä ahistus hävisi, kun mä tein niitä harjoituksia, naivin yksinkertaisia harjoituksia, mutta mä tulin tietoiseksi. Mä en ollut enää se ajatusapparaatti täällä, joka jauhaa, koko ajan jauhaa. Ja tämä harjoitus, se on tärkeä olisi joka päivä tehdä sitä, että kysyä itseltä, olenko tietoinen. Ja yksi semmoinen naivin yksinkertainen harjoitus, mitä mä teen joka päivä, on kiitollisuuskävely. Kiitos,
kiitos. Joskus saattaa olla satoja kertoja, joskus enempikin. Niin pelkästään kiittää. Silloin me ei samanaikaisesti niitä negatiivisia pyöritetä. Siis joku kysymys, että mitä järkeä tuossa on. Mä sanoin, että no kuule, että en tiedä, onko tässä mitään järkeä, mutta tulee niin hyvää oloa. Että semmoinen, ne on yksinkertaisia, naivin yksinkertaisia, ja mua kiinnostaa mahdollisimman yksinkertaiset. Ja sitten mä käytän semmoista mantraa, jonka Ihalea Kalahevlen, hamajilainen psykiatri, on kehittänyt. Semmoinen ho-pono-pono, joku sanoo, että ihan hopo-hopo, niin se on tämmöinen. Minä rakastan sinua, olen pahoillani, anna minulle anteeksi, kiitos. Tämmöistä mantraa mä monesti käyn läpi ja mä puhun siinä mun sille tietoisuudelle kehomielenä. Minä rakastan sinua, olen pahoillani, anna minulle anteeksi, kiitos. Uskomattomia havaintoja on tehty tällä metodilla. Esimerkiksi tämä Ihalea Kalahevlen, niin siellä alkoi paranemaan vangit. Siis sillä tavalla psykiatrisessa sairaalassa, että ne vapautettiin. On todella mielenkiintoista. Pystytkö tai onko edes mielekästä niin kiteyttää sitä trauman purkuun niin jotenkin semmoiseen niin kuin pähkinänkuoreen, että nyt meillä on versus se historian jauhaminen, että vuositolkulla jauhetaan ja käydään terapiassa ja sitten trauman purku voisikin olla niin kuin tehokasta ja mielekästä ja nopeasti saada hyvinvoinnista ja onnellisuudesta kiinni. Miten se voi tähän loppuun niin tiivistää? Mistä trauman purkamisessa on kysymys? Annakko sen vähän isomman nuken siellä, se on mä oon käyttänyt tätä esimerkkinä, tämä on tämmöinen traumatisoitunut tyyppi. Niin yksi semmoinen asia on se, että me, sinä ja minä ja siellä, että me rakastetaan sitä pientä ihmistä meissä. Että se on keskeinen, että me ei sitä hylätä eikä me sitä rangaista, vaan että me turvataan sitä, koska sehän on juuri kokenut sen trauman. Ja se tarvii ennen kaikkea läsnäoloa ja turvaa. Et mä suosittelen jopa näin, että jos löytyy joku nukke tai tämmönen, jos tekee jostain, niin tekee semmoisen oman sisäisen pikkuminään, pikkulapsen, jota voi pitää hyvää. Että mä en kenenkään anna tälle tehdä pahaa. Joskushan mä tein niin, että kun koulutin silloin 10 vuotta, niin oli auditorio täynnä oikein tosi miehiä, kun oli tämmöisiä erilaisia hankkeita, niin siellä oli kerrankin, niin mä sitten otin tämän isosta repusta ja sanoin, että tärkein ihmissuhde on tämä. Ne katsoivat, että ei oikein. Ei taida olla muumit nyt, missä hän lienee, että remmi luistaa. Sitten mä sanoin, että mitä me tehdään tälle normaalisti. Me tehdään näin, annan tänne ja sanon, turpa kiinni, hiljaa, älä nyt munaa mua. Mihin me jäätin? Älä. Sitten sä alkaa koputtaa. Onko teillä joskus niska, hartia ja lapojen välissä tullut semmosia niin kuin kiputiloja? Se alkaa koputtaa sinne. Ja keho on semmoinen, joka viestii siitä, että ollaanko me kuunneltu tätä. Otetaanko me tämä vakavasti. Kun sä kysyit tuosta, niin keskeistä on, että me pidetään tämän puolta. Me ollaan tämän kaveri. Että kysytään vaikka aamulla, että no, mites tuli nukuttua. Joo. Mitäs mä voisin tehdä, jotta sulla olisi hyvä olla, niin kuin sisäiselle lapselle. Kuunnellaan sydäntä. Se on kaikista tärkeä asia ja rakastetaan. Tuossa mä laitoin tuommoisen mun seinä, tuommoinen viritys on tuo sydän tuolla. Niin se on se juttu, se on maailman tärkein juttu on rakkaus. Sen tärkeämpää ei ole. Se ei ole mitään lässyä, vaan se on tosi tärkeää.
miten mä voin rakastaa itseä, miten mä voin rakastaa sinua, sinua. Miten mä voin rakastaa omia lapsia. Miten mä voin rakastaa tätä meidän ihanaa planeettaa ja suojella. Se on se juttu. Niin se iso kirjakin sanoi, että suurin niistä on rakkaus. Kyllä. Siihen on hyvä päättää. Niinpä. Kyllä. Joo, hei, tässä ilta on mennyt jo pitkälle ja me ollaan saatu käydä todella avaraa, silmiä avaavaa ja toivottavasti myös siellä ruutujen ja laitteiden, kuuntelulaitteiden myös toisella puolella, niin tämä on ollut niinku mykistävän hämmentävä ilta. Jotakin mä osasin odottaa, mutta voidaan ehkä näin tiivistää, että tässä välittyy lämpö ja rakkaus. Ja tässä kohtaa mä kyllä, Ukko, lämmin kiitos, että me saatiin tulla vieraaksi tänne Nuuksion kainaloon teidän kotiin, ateljeehen. Lämmin kiitos. Ja kiitos, että otitte yhteyttä. Musta oli... Sinun isä ja minä ollaan niin kuin nuoruuden kavereita ja sitä kauttahan tämä lähti niin kuin tulemaan. Kyllä. Heikille maan terveisiä. No niin, 2 viikon päästä uusilla aiheilla. Pysykää kanavalla, pysykää terveinä, voikaa hyvin. Rakastakaa sisäistä itseänne ja lähimmäistänne. Voimaa loikki. Moi moi. Tämä on Nappi Podcast.